Jos haluu saada, on pakko antaa. Muthan on valittu Turun vuoden yrittäjäksi, kun mä yritin yhden illan aikana kaikkia puuterin naisia. Mulla oli semmonen helkkari hyvä iskurepliikkikin, et sä mitään hyvää seksiin tahdo. Nainen yleensä sanoi siihen, että no en. Lähde sit mun mukaan. Minä olen vikas. Saa käyttää, mut ei ollut pakko hei. Kuuma, kostea, hikinen. Tänä yönä toimii kikka joka ikinen. Minä olen vikast. Jos haluu saada, on pakko antaa. Minäs vain ei luut sun huomiseen tuu kestämään. Minäs vain.